Tänään mä teen videota ja nytten käyn Suomi-maassa ekana. Ja tän pelin nimi on Pixel. Tän on Pixel World, mutta voitte kirjoittaa vaan Pixel. Niitä löydätte tän peliin. Aika vähän tyyppejä Suomi-maassa. 13 vaan. Ennen täällä on ollut jopa 50. No ei täällä mitään. No täällä on ihan kaikki kunnossa. Tuossa tulta. Ja sitten täällä on PV. Ei tuo PV. Tässä on PV. Katsotaan mitä juttua täältä löytyy. Hetkonen. Me voitais ostaa tämä, mutta en mä halua. Mä ajattelin, että mä tuhlaan nämä kaikki vyyhteet tohon, koska mä ostan yhden semmosen, sitten mä teen niinku ihan kunnon niinku kestävän setin. Te ehkä tiedätte. Kerran mä oon halunnut olla tietäjä. Se olikin tyhmä tapa. Noniin, kohta. Noniin, nyt saadaan ostettua tämä. Ja tietenkin 4 tonnia 100. En mä tiedä kuitenkin. En mä tiedä paljonko jäi. Jotain 400 sinne kai. Mitä mä olin tekemässä? Joku niin joo. Laitetaan hyvää armoria päähän. No, mä täällä. Yhdellä on lasermiakka. Vihreä. Oikeesti, mä en ehkä jaksais sittenkään hankkia tässä pelissä, eikö siis tässä nytten mitään. Mutta kuitenkin. Niin mä haluan kommentteja, mulla ei oo mitään kommentteja. Mä haluan oikeasti kommentteja. Ihan mitä vaan. Kommentteja. Mihin maahan oltais menty? Eiku nyt tähän mennään. Maa. Mä kerran rakensin tän. Paljonko täällä on? Mä en edes muista, mitä mä oon laittanut tänne. Antaako tää yhtään suojaa? Mikä saa? No. Paljonko? No, 200. Ennen se kai oli skämmi, mutta se oli ennenkaan jotain 2000. Niin tässä kerran mä kalastin tässä maassa.
Täällä oli mun kaikki koirat. No ei oo enää. Mä laitoin ne yhteen toiseen maahan. Eiku onhan täällä ne. Niin joo. Eiku. Ei olekaan. No se mun toisessa maassa. Mä ajattelin. Joo. Mä teen yhden jutun, mutta tää on tyhmää. Tai no ei oo tyhmää, mutta kuitenkin. Niin saadaan ehkä lisää bytejä. Te ehkä tiedätte. Mä ostan magneetin. Sitten. Okei, ottakaa. Tuhotaan vaikka nuo lasit. Nytten. Eiku niin joo. Noniin, mennään tonne. Sitten, oliko joo siellä. Niin tänne. Sitten ostetaan magneetti. Sitten meille jää 3 tonnia byteä. Joo, hyvä. No ei oikeesti. Tässä. Ja nyt mä oikeesti. Ei tuota. Ei. Eiku niin joo. Mä olin silleen ei. Eiku niin joo. Nyt mun pitää poistaa Inviä. Katsotaan paljonko tämä maksaa. Katon paljonko nämä itemit maksaa. 8 tonnia. No on pakko. Mä menen PVC:en. Te ehkä tiedätte mitä, joo te tiedätte ihan varmasti, että mä myyn sen. Dam. Ja sitten en mä tiedä mitä sitten. Siitä voidaan ostaa jotain juttua. Okei, ehkä tässä videossa tähän niinku melkein mitään. Mutta mä toin ainakin. Noniin, oota missä Noniin. Mä sen nyt vaikka 8 tonnilla. Niin 8 tonnilla. Noniin. Ei Mä melkein laitoin näin paljon. En todellakaan. Laitetaan 8 tonnia alennuksella. Joo. Ottakaa. Moi. Joo, en jaksa puhua. Älä seuraa tyyppi. Nyt mennään Netheriin. Mitä mä tässä videossa edes teen? En tiedä. Mä ehkä haluaisin hankkia jotenkin paljon byteä. Eikö siis noita sinisiä juttuja? Oi. Tuokin meni.
Mä ajattelin vaan lähteä tästä pelistä pois. Ja mennä kattoo YouTubea. No niin sentään. Tossa on tommonen. No aika huono tässä Netherissä. Koska mä oon joku noobi tässä. Tänä kun mä vedän, niin se alkaa pikkuhiljaa edistymään, että mun kanssa varmaan joku hacker tässä. Täällä on pro. Tai koodi. Täällä on tosi vähän elämiä. Okei, nyt ei kannata tonne lähteä. Mä tiedän jo. Tuo pitää tappaa tosta tolleen. Ja melkein mä itekin kuolin. Noniin. Noniin. Nyt ei please. Noniin. Eiku. Noniin. Nyt me saatiin nuo. Ei. Enää yksi elämä. Mennään nyt tänne kattoo. Ottakaa. Mä oon aika huono. Noniin, siitä. Ei, piti kuolkaa. Ampumaan muotolla. Mutta ei, mä oon tosi huono tässä, niin kuin näette, miten huono. Ja nyt mä menen pelkurilla pelkään jonnekin. Ja nyt mä varmaan taas kuolen. Mun mielestä. Avain. Yes. 4 avainta enää tarvii. Mutta se on se ongelma, että kun mä saan ne kaikki avaimet, mä löydän portta. Ja sitä mä jaksa. Noniin. Tuo. Sinkin. Patuus. Mikä? Patuus. Mikä senkin patuus? No niin. Senkin putuus. Senkin patuus. Senkin putuus patuus. Katsotaan onko joku ostanut sen. No ei oo ihan varppina. Joo. Mun mielestä mä veikkaan, että kestää vaan 1 päivä. Tai no, enemmänkin. No. Niinpä kirjoittaa. Ja ai niin. Ei ku. Ei mitään sittenkään. Mennään tänne lentopatukkaan. Tai tänne lentojuttuun. No niin. Me ollaan täällä. Tällä voi lentää. Tää on puulentokone. On olemassa tässä pikselissä sotalentokone, mutta se ei ammu. Tällä ehkä ampuu, en mä tiedä. Käykää te itse tsekkaa. Mutta mä en ainakaan lupaa, että se ampuu. En todellakaan. Voihan nyt oikeesti.
Minä mä olin menossa? Aina Eiku. Oliko se täällä se paikka? Ja nytten mennään tänne. Eiku, missä se oikeasti se paikka? Mä en jaksa sitä yhtä juttua, että mä löydän sitä paikkaa. Täällä. No niin. Kun mä oon tehnyt tätä videota, mulla on jo tullut hiki. No niin. 3, 2, 1. Alkoi ja heti mä kuolen ihan varmasti. Mutta ei lupaa, mutta kuolen ihan varmasti. Eiku. Mä voin sanoa heti kun mä sanon en kuole, mutta sitten eiku. Kuuluu vaan tämmönen en mä kuole, eiku. Mutta kuollaanko me vai ei? Jaha, se toinen tyyppi vaan lähti menee. Joo. Okei. Vai että semmostako? Kuitenkin mä olisin vaan kuollut. Vai että semmostako? Sitten mä olisin vaan kuollut. Niitä. Ai. Sattuu, että pommeja. Tietenkin. Heti kun se juttu on myyty, niin silloin mä aion jotain tehdä. Ostan vaikka jotkut miljoonan arvoisen jutun, noin sentään. Jonkun halvan jutun. Ja vielä tää. Niin voitteko sanoa, mitä mun pitää tehdä tässä pelissä, mutta ei mitään kalliita juttuja, vaikka että hanki PV-asut. PVR-asut. Ei semmosia, koska muuten en mä jaksa semmosia. En jaksa. Se on hyvä, että mä saan, mutta siihen varmaan kestää ainakin mulla joku 3 vuotta. Tai varmaan enemmän. Miksi mä käytän siipiä? Miksi mun ääni kuulostaa tämmöseltä? En tiedä. Mun pitää ottaa yksi juttu. Mä teen yhden jutun tai on tekemässä. Kattokaa. Mä oon hakkeri. Ottakaa. Kattokaa, oottakaa. Mä oon hakkeri. No, mitä? Joo, en jaksa. Donataan tänne Suomimaahan jotain. Mä lupaan, että mä donaan tänne Suomimaahan jotain. Siis tähän. Donattu. Sinne se meni. Ei. Okei, voiko tämän videon jo
Lopeta, koska mä en oikein jaksa. Okei, lopetetaan nyt. Ei lopeteta. Okei, nyt oikeesti lopetetaan. Käykää tilaa mun kanava, sen nimi on Dynami. Ja please, mä haluan tähän videon tosi paljon kommentteja. Mä haluan tosi paljon. Ja tilatkaa Dynami ja se ois. Heippa!